Ja se on morjesta. Vedetään Selbimatsia eteenpäin. He'll be pleased with that. It looks safe. No nyt kyllä hajoo liikaa. Nyt. Se olisi tarvinnut olla sen verran kovempi, että toi olisi ollut tuolla vihreä takana. That's a poor shot, really. Nyt tähän tästä tulee pöydän tyhjennys, koska nämä pallot on ihan levällään tuolla. One. Oho. Six. Seven. Tämän tason kaverit, 13. Kun nämä vetää niin kuin toisesta päästä, vaikka olisi millainen leikkuu tahansa, pallo kiinni vallissa, niin ne... Ainut, mihin näiden niin kuin homma tyssää on se, että niitä täytyy saada pakka auki. 20. Ja sitten kun se pakka on auki, niin 25. Ei toivoa. Ja näkee koko ajan lyhyeksi nämä päälle vedot. 31. Niin sinä tekee tämmösiä, koska näiden pussitusprosentti on 100 tämmöisestä etäisyydestä. 38. 39. 44. 45. Tekin oli ihan järkyttävän huono päälleveto. 62. 63. Oho, se irrotti ne pallot. 69. 70. Nyt nähdään kyllä satanen. Mikä tää taas oli? Mark Selby, 77. He's attempting to sink this into the left corner pocket. And in it goes. Tehdään vähän salivanit ja pallotellaan täällä vähän, että... One. Just wants to sink this into the left corner pocket. That's a great pot. Seven. Now, can he drop this into the right corner? That's a top shot. Well played. Eight. 14. Kyllä, siitä snookeri tuli. Well, he's got it. Great shot. Kurt Mafflin. Tää nyt on helppo tietty osua, mutta joo, ylläri, että tulee vasta snookeri. He doesn't want to play this with too much pace, or he could leave his opponent on. No, nyt oli lähellä tulla todella kova snookeri. Very well judged shot there. He'll be looking at the easiest escape route here.
Siellä on. He's played that very well. He'll be aware of the risks associated with playing this with too much pace. Foul. Kurt Mafflin, 5. Free ball. So, after the foul, what's he going to do? He's chosen to go with the free ball. One. Eight. He's taking it on. Ai ai, tuli näkyvi. Kurt Mafflin, 8. Olisi syytä jäädä keltaisen taakse. That's what he was after. Nicely played. He needs good control over the pace of the white with this shot. No, taas virhe. Well, it was a really hard shot and it hasn't worked out for him at all. Foul. Kurt Mafflin. Let's see what he decides to do after that foul. Ja siellä on taas, mutta nyt on helppo osua tuon tason kaverilla. Well, he's managed the snooker. Let's see what happens here. He could leave his opponent on if he doesn't control the cue ball. Nyt se on pakko pussittaa. One. Ai ai, teinkö mä itselleni snookeri? No en ihan. Eight. He's going for it. Sitten luovutetaan, Well played to take that frame. So, a one frame advantage. Yllättävän monta siinä sai niinku. More pressure on his opponent in this frame. He has, but it's only a slender. Aina ihan identtisiä nämä. Thank you to fourth frame. Mark Selby to break. He fancies this red. Impressive opening red. Meni vähän pitkäksi one. Sinisellä, mutta good split. That's really opened the table up here. Six. Onko toi musta täältä?
pelattavissa. Eipä oikein oo. Tämä ei ollut ihan tarkoituksenmukainen osuma kylläkään. Tästä tulee vähän turhaa osumaa tuohon. He's aiming for the left corner here. Turha osuma siniseen, niin vedetään enemmän näin, mutta nyt jää tosi pahasti lyhyeksi. 13. Nyt on vähän sama tilanne taas. He's aiming to sink this into the right corner. Excellent pot. Great technique. Nyt päästään sille punaiselle. 16. Well, he's taking it on to the left corner. Hey. 23. Ei. Well, it goes half a chance. Eikä edes jaksa. No, not this time. Kurt Mafflin, 23. Nyt oli kyllä huono selpin turvalyönti tohon väliin. Itse asiassa todella huono. This is not easy. Oh, that's right out of the top draw. That's great. Onko pinkki auki tänne kulmaan? Jos on, niin sittenhän me vedetään sitä. On. Siitä pikku jarrut. Nyt pitäisi olla mustan päällä kyllä. 8. Toivottavasti tuo punainen nyt oli auki tuosta. 15. Mustan alta onhan se. Joo, otti se osumaa punaisiin, mutta 23. Well, he's taking the red on. What a beautiful pot that is. Mustalle piti tulla, mutta mun itse asiassa alkuperäinen ajatus oli tämmönen jarrutus tuohon pinkkiä ajatellen, mutta en uskaltanut sitä lähteä sitten tekemään.
He's looking at the pot into the left middle. Se menee, mutta minne jää nyt valkoinen tällä kertaa? 30. Siitä ei muuten jää mitään. Koska noi ei ole mikään auki ja toi on tuolla piilossa. That looks safe to all intents and purposes. Kyllä. Taittuuko sininen tosta vielä tohon keskelle? Ei tääkään nyt ihan ollut kyllä sitä, mitä mä toivoin. Älä nyt keskipussiin mene. Huhhuh. 37. Eikä osu edes. That could have finished a little better. Oi että. Toivottavasti toi näkyisi toi lähimpänä pussi olla. No näkyyhän se. Just the red required here. Siinä on freimipallo. Eikä ei pysähdy. Ai vitsit. This requires good cueing. Beautiful striking. No nyt noi on auki tosta. 48. Decent position to take on a colour here. 49. Very well played. 56. Sain sen kyllä irti nyt sieltä sitten, mutta... 57. This is not easy. Oh, wonderful shot. Punainen keskelle vielä mahdollinen. 59. He just wants to slot this into the middle pocket. Sixty-five. Se meni kyllä nyt vähän pitkäksi. 66. The yellow is on. Ihan jees menee kyllä. 73. Just the colors now.
Siihen nyt vähän taas 75. Piippuu se lyönti. Nyt vähän hiljempaa tuli otettu kuin silloin viimeksi. Ja nyt me jäätiin ihan kohtalaisesti. Kohtalaisesti sitten ruskeen päälle. Tässä olisi kyllä niin, että suoraan sinisen kulmaan tämä nyt. 82. Tein tämän vähän turhan hankalaksi. He's lining this up into the right middle pocket. That's an excellent pot. Nyt tulee sitten taas aivan täydellinen päälleveto. 87. He's aiming for the left corner here. Pikkupompun olisi voinut ottaa, mutta 93. Ei ole niin väliä. Tästä tulee tasan 100 breikki. What a clearance that was. Superb. 100. And the frame, Bert Mathlin. Se oli kyllä ihan. And that is the frame. Ihan hyvä jälleen kerran. Ja tilanne on 2-2, joten mä luulen, että nyt kun tämä on näin hidasta, tämä eteneminen, niin päätellään taas tämä tähän, koska tässä on pahimmillaan 3 freimiä ja ihan minimissäänkin 2 freimiä kuitenkin vielä, niin päätetään ne seuraavalla videolla. Mutta se on nyt morjesta.